Moikka kasarilaiset! Mitä kuuluu? Sateinen Vaasa sunnuntain. Ihan käsittämätöntä. Muistatteko kasarin kesät? Mun muistoissa ne oli kuumia tai lämpimiä ja aurinkoisia. Mitä ne on nykyään? Haaleita, sateisia, kylmiä. Täys vastakohta. Täällä kun katsoo pihalle, niin joo, tuolla kukkii joku, mikä toi on, joku syyshanhikki, joka kukkii sinne asti sitten, kun tulee lumet, jotka toivottavasti ei muuten tuu. Vaikka mieluummin poltan kynttilöitä, siis ledikynttilöitä tässä talossa, jos ei saa polttaa edes oikeita kynttilöitä pihalla. Joo, tai sitten sun pitää seistä siinä vieressä ja vahtia, että se ei vaankaan sitten syty palamaan. Joo, mä muistan siellä meidän asunnolla, missä me asuttiin, niin kun oltiin Seinäjoella, niin siellähän ei ole sitten viilennyksestä tietoakaan, kun se on sisämaassa. Niin oli niin ihana lämmintä ja sitten meni uimaan. Seinäjoella oli silloin se Sahalampi ennen Kyrkkäri. Siellähän oli kaikki kulmakunnan kakarat ja aikuiset ja kaikki, niin sinne. Ja se oli luksusta ja sitten oli luksusta, kun sai pienen kokiksen siihen tai jonkun jätskin. Ei siis näitä magnum-kokoisia, mitä nykyään on, vaan siis ihan vaikka eskimopuikon tai mitä nyt ikinä. Kingis oli kova sana tai pommakki, sit kun niitä aikanaan tuli. Ne oli kovia sanoja. Mutta sitten karkkia tuli haettua, merkkareita ja lätkäliikaa, tuttifrutteja. Sitten aina näyttää lasin läpi. Saanko mä tuolta? Ei, kun se seuraava. Itse kun olisi ollut kamera ja ottaa joku kuvan niistä kioskeista, kun niissä oli lasin takana heti ne irttarit. Markalla sitä, tai sitten 50 pennillä, eli 2. Sitten kun ensin ei osannut laskea, niin sanoi, että 50 pennillä noita. Sitten kun osasi laskea, niin sanoi, että 2 noita, 3 noita, 5 noita. Sitten sille, aha, siihen meni. Joo, kyllä se olisi niin ihanaa. Ja joo, mä muistan yhdenkin kesän, kun kaverin kanssa oltiin pihalla niin paljon, että käytiin varmaan syömässä, nukkumassa ja jotakin tällaista. Ja mun isä jo sanoi siihen malliin, että voisit olla vähän enemmän sisällä. No sit seuraava kesä jostain syystä oli muuten vähän sateisempi. No menkää nyt välillä pihalla. Silloin vanhempia kunnioitettiin. Ja lapset oli pihalla enemmän kuin nykyään. No joo, ymmärrän, kännykät vie sen. Että jos mä nyt jotain kasarilta kaipaan, niin sen, että ei ole, no nyt tää puhelin auttaa mua, minkä mä meinaan nyt kirota seuraavaksi, mutta mä sanoin äitille tossa yksi päivä, että vitsi, että voisiko palata siihen aikaan, että olisi vaan se puhelin siellä kotona ja sitten kun sä soitat siihen, niin ihminen tietää missä sä oot. Et sä kasarilla, kun sä soitit siihen lankanumeroon, niin kysyn, missä sä oot. Sä tiesit, mihin se ihminen asuu. Korkeinta, jos oli muuttanut, niin sitten saattoi kysyä, että niin missä sä oot. Mutta niin keskimäärin sä tiesit, mihin sä soitat. Et niin kuin mullakin oli mummola Soukalajoella. Kyllä mä tiesin, että jos mä soitan mummolan numeroa, sieltä vastata, mihin se on. Esimerkiksi tällaista. Ja sitten niin jotenkin muistaa aina, kun en tiedä kultaako muistot oikeasti, mutta kun mulla on semmoinen muistikuva, että mä olisin tehnyt, koskaan mä oon saanut ruveta menee itse kotiin. Mähän olin päivähoidossa jonkun aikaa iltapäivällä, kun äitillä ja isällä oli erilaiset työajat. No mä sanoisin, että ainakin 3. luokalla mä oon tehnyt läksyjä meidän etupihalla, joka oli suojaisa, lämmin. Niin siinä oli ihana tehdä läksyjä. Voi että, jos oli lämmin. Aikaisin jo. Meillä oli vietti alaspäin se
pihan, niin siitä suli lumet heti. Hei, kerro mitä muistoja sulla on kasarilta. Pistä kommenttikenttään. Jos sä tykkäät mun videosta, peukuta. Jos sä tykkäät mun tyylistä tehdä videoita, tilaa mun kanava, tää on vasta uusi. Annetaan tälle mahdollisuus. Mutta kasarikanava kiittää ja kuittaa. Nähdään seuraavassa videossa. Moi moi!